Tervetuloa seuraamaan Vlogia. Mä olen Matus Vara ja tänään mä ajattelin puhua koulukiusaamisesta. Joo, tämmönen aloitetaan ihan pohjalta. Mut on koulukiusattu. Mut on koulukiusattu ekaluokalta saakka. Sitten siinä oli pieni väli. Sitten mua koulukiusattiin seuraavassa koulussa vähän vielä lisää. Mä olen kuullut kaikki mahdolliset läskitykset ja kaikki mahdolliset. Sanotaan, että mä en ole niinkään välittänyt, koska mä en niinkään häpeä minua itseäni. Mä tiedän olevani hyvin syöneen näköinen. Paljon kiinnostaa. Ja sen jälkeen, kun sä oot kuullut noin chiliana kertaa nämä samat jutut, niin se rupeaa olemaan vähän sanoa, että oi keksikään myös jotain satana uutta. Vittu mua ottaa päähän pelkästään se aina sama laulu. Mä en osaa selittää, mulla on vaan semmonen, että toiset ottaa sitä itteensä, muu tulee semmonen, oi jumalauta, imekään sykkivää, saatana, vittu, keksikää uusi juttu, että muakin kiinnostais vähän. Mut kyllä se on silti, se on tuntunut, kun se on semmoista satana turhapäivästä, mut se ei ollut se, tää nimittely ei ollut se kaikkein sitä pahin tai mikään muukaan, mitä mä olen kuullut koko elämäni aikana. Vaan kaikesta pahin on ollut se, että mut on pahoinpidelty koulussa. Ja sille asialle ei koskaan tehty mitään, koska tämä poika oli rehtorin joku lellikki. Ja se oli just pääsemässä itse ysiltä pois. Se olisi pilannut sen elämän, jos nyt olisi ruvettu kertomaan jotain tämmöistä, että hän löi tai jotain muuta. Ja mitä tapahtui, oli se, että hän löi mua nyrkillä niskaan. Ensiksi ne kiusasi, mä vedin jalan häneltä alta, että hän lopettaa sen satanan kiusaamisen. Sen jälkeen tuli nyrkistä ja hän löi tänne. Ja tästä on, mä olen ollut silloin aika pitkälti alle 15 ja mä olen nyt mitä pitkälti päälle 40. Mä olen siitä saakka, mä olen syönyt särkylääkettä niskaani, koska siellä on joku vaurio, joka ei ikinäkään parane. Mulla väliin tulee semmosia hyvin erikoisia päänsärkyjä ja niskasärkyjä, ja jumalauta, kun niihin ei tahdo auttaa mikään, ne vaan täytyy kestää läpi. Mä olen nyt 20 vuotta kestänyt sitä kipua. Ja sille ei koskaan tehty mitään. Enää mä en voi mennä kysymään mitään korvauksia tai mitään muitakaan tämmösiä, eikä mitään muutakaan. Mutta se, että kiusaaja käveli täysin vapaana pois. Ei minkään koska vastuun täytynyt ottaa eikä mitään. Sillä, että joo, hyvä, oikein kiva. Kyllä, joku vissiin pakotti hänen pyytämään muut anteeksi, mutta ei se anteeksi auttaminen ei auttanut tilanteeseen. Ja sitten kun tästä ruvettiin selittämään koululle, että hei, nyt on tapahtunut jotain siellä niskassa ja niin edelleen, niin sitten mulle tuli joku erillinen opettaja selittämään, että kyllä se nyt siitä menee ohitte. Ei ikinäkään mennyt ohitte. Tiedättekö miltä tuntuu, kun te kävelette ja te kuulette tässä kohtaa, kun teidän niskanne pitää sellaista saatanan narsketta? Mä voin sanoa, että mä en huomaa sitä enää. Mutta aluksi se oli hyvin helveton ärsyttävää. Se kävi hermoille, kun koko ajan, kun joka askeleella sä kuulet, kun sun niskas pitää semmosen narskeina, kun se ei kuulu tänne ulkopuolelle, vaan se kuuluu tuolla kallon sisällä. Sit ihmeteltiin, kun mä menin kuulokkeen, pääsin kuulokkeen täysillä. Ihan vaan semmoinen, että mä en kuule sitä ääntä. Ja tosiaan se kipu seurasi mua. Seuraa edelleenkin joka päivä. Joka hemmetin päivä, kun mä herään. Joka kerta, kun mä teen videoita, joka kerta, kun mä teen mitä vaan, niin mulla on niskani vähän semmonen erikoinen. Sitten multa hajotettiin nenä koulussa. Mitä sille tehtiin? Mulla ei ole, tossa pitäisi olla toi silta, tossa kohtaa. Mulla on tossa tyhjä, semmonen nahkapussi itseasiassa tossa kohtaa. Siinä ei ole mitään, mulla on murskana tämä tässä näin kaikki.
Sille ei tehty koskaan mitään, koska kyllä nyt täytyy ymmärtää, kun sillä toisella pojalla oli paljon vaikeampaa. Tätä selitettiin meidän koulussa sitten. Kato, ei haluttu. Menee koulun maine. Ja tästä mulle tuli vähän semmonen, ja sitten kun ammattikoulussa tapahtui tämmönen, ja mä ilmoitin sitten, että joko tapahtuu jotain, mä en voi enää mennä sinne, että mua kiusataan siellä, että ei tästä ole yhtään mitään, että yksinkertaisesti henkinen puoli ei kestä sitä enää. No, samalla koulussa selitettiin, että heillä ei tapahdu koulukiusaamista. Mua oli 3 opettajaa plus rehtori oli selittämässä, kun tämmöstä ei ollut tapahtunut. Sillä oli selvä. Mä sain karenssia, koska mä olin lopettanut sen koulun silloin. Mä sain ihan saatana pitkän karenssin. Ja mä voin sanoa, että se teki elämästä vähän vitu vaikea. Suurin koulukiusaaja on koulu itsessään. On ne opettajat ja rehtorit, ketkä ei myönnä koulukiusaamista. Tai sitten ne vaan sanotaan, että emme huomanneet, vaikka se olisi nähty, mutta kun ei voi millään mennä, koska sitten asialle täytyisi tehdä jotain. Ja se, että kiusaajalla on enemmän oikeuksia kuin kiusatulla. Kiusattu joutuu vaihtamaan koulua tai tehdä jotain muita. Kiusattu voi jäädä sinne. Ei se, niin kuin harvemmin se saa mitään. Harvemmin sitä potkitaan koulusta pois sen takia, että se on niinku... Että miettii tällainen, en viitsi mainita, tällainen tuntematon tapaus, tai kaikki sen tietävät, kun erästä kun kiusattiin, niin hänelle ilmoitettiin, että kun hän oli erilainen, että hänen täytyy muuttua, jotta hän sopeutuu paremmin niiden muiden kanssa. Niin että sä et saa olla oma itses mitenkään. Sun täytyy muuttua, että sua lakataan kiusaamista. Sun täytyy tehdä niiden kiusaajien mieliksi. Mitähän helvetin järkeä tässäkin nyt sitten taas on? Kysympä vaan. Semmonen tästä jäi vielä, että tää tosiaan tämä kiusaaminen meni niin, se aiheutti myöskin sitten semmosia toisenlaisia ongelmia, että mä en mennyt sitten sen jälkeen minkäännäköiseen kouluun. Myöhemmin mä hommasin itselleni kyllä ammatin ton oppisopimuksen kautta. Mut tuli semmoinen, että ei millään pystynyt. Se oli niinku, siitä tuli niin kauhean paniikkikohtaushäiriö, ihan mitä vaan, että ei pystynyt, koska se kiusaaminen oli niin voimakkaasti siellä. Se, kun sulta on murrettu nenä, hajotettu niska, niin et sä vaan yksinkertaisesti pystynyt menemään. Mä en niin pysty, en lainkaan. Mulla on vieläkin semmonen, mä oon aikuinen mies, mulla on vieläkin semmonen, että kaikki työyhteisöt, kaikki vähän jännittää, koska siitä on jäänyt semmonen, siitä on jäänyt vaan semmonen saatana ihmeellinen niin kuin jonnekin tänne näin. Et kyllä ne sitä ei vaan tahdota ymmärtää tai tahdota myöntää, että kuinka paljon se kiusaaminen sitten vaikuttaa. Ei se toisiin vaikuta toisille, se menee läpi elämään. Mulla tulee särkemään pää koko mun loppuelämäni. Mulla tulee särkemään niska koko mun loppuelämäni sen takia, että mut pahoinpideltiin koulussa. Ja tosiaan sille asialle ei ikinäkään tehty yhtään mitään. Ja mä haluaisin niin kuin sanoa tämän jollekin kiusaajalle, että tunnetko nyt sitten olevasi tosi fiksu? Sä saatat aiheuttaa jollekin semmosia vaivoja, että se ihminen tulee olemaan rikki koko sen loppuelämän. Tunnetko nyt jotain ylemmyyden tunnetta? Joo. Mä oon ollut Matusvare, tää on ollut V-Logi. Tullaan näkemään tulevissa videoissa. Se on moro. Ooh.